VSOY esittää ensimmäisen kotimaisen lastenkirjan CD-ROM-versiona. Olli Vainio, Pete Pilotti ja Pontiac. Seikkailu Lapponiassa. Hei, minä olen Pete Pilotti. Ja minä olen Pontiac. Jos haluat, että luen sinulle, paina tästä nappulasta. Jos haluat itse lukea, paina tästä nappulasta. Kaukana pohjoisessa, tunturien ja lumen keskellä, oli Lapponia-niminen kaupunki, joka oli kuuluisa hurjan hauskoista talvikarnevaaleistaan. Tapahtumaa kutsuttiin nimellä Vilgeskumpe. Nimi on saamen kieltä ja tarkoittaa valkoista sutta. Pete ja Pontiac olivat matkalla Lapponiaan, valkoisen suden juhlaan ja samalla tapaamaan vanhaa ystäväänsä, keksijä Velho Jeppeä. Pete pysäytti koiravaljakon tunturin reunalle. Katsohan, Pontiac, sanoi Pete. Tuolla alhaalla siintää Lapponia. Perimätiedon mukaan tunturissa asuva jättiläiskokoinen valkoinen susi suojelee lapponialaisia kovilta pakkasilta, lumimyrskyiltä ja petollisilta ahmoilta. Ja lapponialaiset kiittävät suojelevaa sutta järjestämällä suuret juhlat, vastasi Pontiac. Tismalleen, sanoi Pete. Ja nyt etsimään Velho Jepen taloa. Pete ja Pontiac pysähtyivät kummallisen näköisen talon eteen. Rytinästä päätellen olemme Velho Jepen talolla, sanoi Pete. Velho Jeppe seilaa kumiveneellä keskellä talvea.
asiaa. Ahma pahma pakana, noitui velho Jeppe. Terve pojat, tämä on uusi ahmantorjuntalaitteeni. Lentää kuin tunturipöllö, mutta ohjaus vaatii vielä vähän säätöä. Ai vähän, kikatti Pontiac. Äskeisen räpiköintisi perusteella kumiveneesi sopisi paremmin Sorsajärvelle kuin ahmoja pelottelemaan. Suunnittelin tämän laitteen, jotta saan pororosvo arska ahman kiikkiin. Katsokaahan, tällä voi leijua tunturin päällä hissun kissun. Ja jos painaa tästä napista, kumivene sinkoutuu ylös kuin haukka. Pilvien tasalta on helppo seurata arskan touhuja. Seuraavana päivänä kaupungissa vietettiin Vilgeskumpen, valkoisen suden juhlaa. Mutta mitä olikaan arska ahma suunnitellut juhlien varalle?